ennen kuin mä lähdin. Siis joskus nämä parhaat Gazpromiin jostakin esiteltiin 500. Hei! Hänellä ei ole ulkoja edes työssään. Tässä on, tiedätkö, mulla on vanhempi. Pitääkö istua? Tiedätkö, Kari, ne oli niin ihanat ne sun lapsen lapset. Tiedätkö, mä oon niin muistellut niitä sydämellä, että kuinka ne oli ihanat avoimet. Kesosen näyttelijä Antti Raihinen. Se oli mitä se asui lapsena Hyrylässä ja se isä oli alkoholistien lasten. Se on vanhassa Ettei sinun sielusi taipuisi hänen puolensa, ja että kiihkossasi syöksyisi turmioon. Ja tässä välissä oli jotakin muuta. Tässä on vastejulkaistu kirja, joka yksi eduskunnan 100-vuotishistoriaa, jonka yksi tekijä on tässä paikalla. Käsittelee juuri 4. valtiomahdin eli Lehdistön asemaa eduskunnassa. Hän on vanha eduskuntatoimittaja ja... Ei vanha nuori. Eduskuntatoimittaja ja vanha, muuten nuori. Lukemista, siinä on paljon kuvia. Joo, kiitos. Pennä on ihan hyvä mies. Valtasaaren puolesta tietysti kiitoksia menneistä vuosista. Sinähän olet ollut siellä monissa tehtävissä ja sitä nyt tässä muistelemme tänään. Paljon onnea. Tämä Dekabonoden uusi suomennus. Valtasaari-lehden puolesta. Onpa ihana kukkakippu. Todella ihana. Joo, tyylikäs. Joo. Minä sitten ihmettelin, kun oli vaan että pieni Hanni soittaa. Maria Hörynne Alestalo, Matti Alestalo, vaimo. Ja olemme tavanneet Hanni Hyvää päivää. Toinen käden Mitä mä voisin sulle yhdessä ajatella? Meillähän on melkein voitaisiin pitää hallituksen. Hei, hän oli Kajer Lehtonen, joka antoi minulle kellon. Seinäkellon numero 10. Hän itse niitä tekee. Käsin tehty. Numero 10. Taustalla on Lauttasaari. Ja jos joku on eksynyt, niin me olemme tässä nyt. Tässä rivitalon ryppäässä tuolla ystäväni. Siis mies, joka on kantanut monta huonekaulua noita portaita ylös kanssa, joo. Vähän vielä kirjojakin, joo. Kaikille ollaan vasta, joo. Hienoa, usko. Kansanlauluja. Hyvä se tein kaikki. Hyvä. Missä ollaan, otetaan sen pystyyn me, mutta se siis se proseduuri, jolla se hoidettiin. Ja sitten justi siinäkin korkeakoulussa on työpsykologian laitos. Mutta siis jos sitten kysyy näitä, että se laitos on nyt siellä, sä varmaan tiedät tämän Virta. Mä tiedän. Joo. Niin se on silloin laitoksella. Aivan niin, mutta sä et tiedä vielä mitään, mitä on 78. Eikä ole väliä. Hei, sä vielä joudut tietämään sen ja sitten sillä on väliksi, joo. Ei ole sanottu. Ei ole sanottu, mutta toivossa hyvä elää. Kyllä mä haluan, että sä olisit 78-vuotias ja kärsisi sen vastaisit sanoista. Joo, kerran sinäkin, nimittäin toimittaja voi puhua mitä tahansa. Mutta kukaan ei koskaan pistä häntä vastaamaan, niin kuin hän nyt joutui vastaamaan tästä sanoista. Saisi voida tulla hoitoon, se olisi ihanaa. Joo, vaan tehdä kuule se vanhan koiran kanssa. Meillä on
Ei, mutta jos se saisi tulla käymään, niin nähdään se. Mä tiedän, miten perustellaan suhtaudutaan. Ai näin! Tätä on se ratkaisu, joka on tässä meidän vestuksia. Sitä seuraava nyt me tehdään päätös siitä. Ja sitten Uudenmaan ympäristökokouksen Villarilla aamulla. Kesintaulu. Mä mielestäni ihan aidosti. No mites nyt sitten tää vielä tää Korpisen paikka, kun se tulee jakoon, niin miten sekin nyt sitten vielä vaikuttaa tässä? Kyllä, siihen pitäisi saada kunnon tehotyyppi. Niin se joku kirjoitti, että voitaisiin välillä kokeilla jotakuta, joka ymmärtää teknisten asioiden päälle. Eikä Korpista pitäisi erityisemmin moittia. Eikö se ole kuitenkin? No siis sekin on aika jännä, kun Korpinen ilmoitti erostansa, niin hekin sanovatkin sanoa, että tämä vahinko, että sehän on ollut fiksuin. Ei, kun siis on puhuina Sinissälle, jolla on tässä seuraajassa kuvaa. Siis vihreäthän nostaa sen metelin ja vihreät yrittää tuoda pienryhmät ja kokoomuksen ja demarien kantaa on nyt, ja niillä on yhteensä tiskunen enemmistö 48, mutta se ei kestä sitten paljon muutoksia tai poissaoloa. Että siihen löytyy sitten, mutta että Soininvaarahan on ehdokkaan ja nyt Lehtipuukin on ilmoittanut, että ei hänkään vastusta. Ei. Laskin just, että onko 46 vai 47 vuotta kuulla aikaa. Mut kuule, 3 vuotta tähän lisää, ja sopitaanko näin? Joo. Hyvä? Näin. Sitten pidetään isot juhlat. 3 vuotta puhuttiin, ja tässä on niinku ensimmäinen aikaansaannos. Oli hätä perkele, sanon minä. Sanotte jää kiinni siitä. Se oli semmoista, että tuli niinku vapaata. Se itsenäisyyspäivä liikkuu. Sitten alkoi nämä mielenkiintoiset novosibirsin vaiheet, oliko se 61? No entinen kauppakorkealainen hän. Joo. Ja sitten hän meni kyllä semmoiselle kurssille, eikä tehnyt mitään siellä. Ja viikkoa ennen pääsykoetta sitä oikeaa.